Oikeesti niinku, no vittu niin, Italian maakunta bolo. Ei sit oikeestaan vittu bolo, niin se paranee. Tää eiks silleen, et puhutaan ruotsia tänään? Joo. Koko ajan, taittuuks tämä? Joo, siis tottakai, siis mä oon asunut pienen Falunis. Osaat puhua ruotsia? Joo, jätte. Jätte bra. niin. Svenska vittu meili. Kyllä mä sanon, että Peppu Svenne on vähän ruosteessa, on pakko myöntää. Mikä on ruosteessa? Peppu Svenne. Peppu Svenne? Ja ruotsi. Mikä vadaan Peppu Svenne? Peppu Svenne on Peppu Svenne. Mä kutsun ruotsia Peppu Svenneksi. Siis kaiken rakkauden on siis mun sukuasuusia, mut silti. Fy fan. Peppu Svenne. Peppu Svenne. Peppu Svenne kyllä syntyi vähän siitä, kun oli noita ruotsalaisten vittu Kenia noita vittu ruotsin räppäreiden kanssa heiluun, niin sit sen jälkeen tuli aika nopeasti toi Peppu Svenne yleistyy. Meillä oli Stogiksissa keikka siinä mikä vittu se mestan nimi onkaan. Siinä just siis niin vittu Juppimesta on, Prinssamesta on, niin mut joka tapauksessa Sturplaani just siinä vittu isos. Niin mut jengi on vaan. Sitten se on ihan liikaa. Me mentiin niinku samalla tila-autoa, tilakäbeillä hyökättiin. Sitten jälkeen ennen kuin me oltiin hyökätty niinku käbistä ulos, niin jengi oli pousaan sen sitten, että räppiryhmäkuvia. Mä oltiin minä Nykla ja Rama oltiin vielä autossa, kun jengi oli seinään vasten räppipousit päällä. Ja mä, mitä? ja nyt se oli sellaista hämyä. Mut siis ei nyt tarvitse mikään kova jatkaa olla. Musa on musaa, mut vittu joku roti saatana. se vähän, is Ken here? Jatko looptropi jätkä lähti vittu hyvät tehty juokseen. No mut Kenin puolistuksessa oli törkeä, että Kenillä oli haku päällä. Tää on niin vitu Svenne, että se ei mitään järkeä. Kenillä oli haku päällä. Ja sit se poliisit tuli sinne keikalle, kun ne tiesi, että se on siellä. Tuli hakee sitä, niin Keni juoksi vikabiisin kesken takahuoneesta kikeen. se oli ihan huvittava läppäjä mun mielestä. Mut siis... Miksi sillä oli haku päällä? No en, se on vittu sassi nyt. Se on aika värikäs sepeli. No enää me ei olla niin hyviä frendejä kyllä sen kanssa. Tuli gaming keikalle joskus, oli tuo 100 vuotta sitten, niin se tuli 15 ruotsalaisen kanssa ja unohti, että missä mennään, se luuli, että se on kotona. Sitten tuli pikkuinen tilanne. Meillä ei enää niin hyvin frendejä. Mut oon me se skideille silti Farbrookki. Eikö se oo Farbrook? Farbrook, joo. Niin, aika Farbrook. Toi heitti Rauhanmeren juhannuksessa, Kenin tytär kävi metsästä hakee kukkia. Ja sit heitti mulle, kun oli juhannus, että pistä tyynu alle, että säkin löydät itsellesi niinku ihana vitu friidu. Sit hyppäs syliin ja halas, tuli tippalinssiin.
tervetuloa UTR. Vanhat uget taas koolla. Hunttukka Sanderi ja pelit. Sasso, Jaakko, Juksu. Kiitos Juksu kutsusta. Olles hyvä. Juokaamme sille. Tosi nasta. Tänään tehdään siis Juksu Bolo. Eli hyvä tulee. Juokaamme sille. Tosi nasta. Eikä ryhdytä pojat hommiin. Ryhdytään. Tää respa mä oon saanut sellaiset tosi herttäiset italialaiset papat niinku keittokirjasivuilta. Oliko se nimi Tyrgyt? Siis joku Jamie Oliver, mä en tiedä, kuulosti ranskalaiset, mä en tiedä. Kato, sipuli alkaa itkettää. Joku sanoi, että heitä sokeri suuhun, niin ei itketä, mutta mä en usko sellaisiin runkkareihin. Me laitettiin sokerit nenään ja auta yhtään. Mulla on muutenkin kanssa, tiedät, että kyyneleet niin herkäs, niin tekee ihan hyvää välillä, että, niinku, että saa naamakin pestyä. Olipa vittu kitkeriä. Mitä sä haluat, että mä tämän? No, pistä ton vaikka kolmoselle. Tässä on vaan ajaa. Mä pistin pekonia paljon, koska me ollaan uget koolla. Näin, no. Kun ukot kohtaa. Joo, tää leikkuu lauta on niinku aika suhteellisen pieni, mutta meidän täytyy ymmärtää basson niinku rajalliset resurssit. Niin tää ei mikään muun TV kuitenkaan. Siis tää ei todellakaan oo mikään muun TV. Et. Jos joku sellaista haluu, niin voi mennä sinne Gay Pridein tiikalle, et kuka oli syyllinen. Niin, ja katsotaan, nyt raastetaan. Jaakko vois raastaa ton tätä porkkana, se jotenkin sopii sille. Joo, eli siis toisin sanoen maun mukaan selleriin. Mun mielestä jengi ei dikkaa selleristä ylipäätään. Tää on aika sotkus tänään, mutta mä oon nauttinut muutaman Jägermeisterin jo jokseenkin krapulas. Ei se mitään. Joo, mennään rustiikille. Miks toi selleri niinku toi funktio tässä? Tulee hyvä maku, spenää. Joo, siis kusi haisee kans. Jos on maanantain. Ja sit jälkeen, nyt oli pikku kuvausryhmähäikki, että yleensä tähän tarvitaan sellainen, mikä se nimi on? Spatula. Haittaako sun ukki, jos mä käyn tekemään 150 punnerusta äkkiä tässä nurkan takana? Siis mä vähän toivoin sitä. Jaakko, kiitos viimeiset äänitykset. Hirveät pumpis. Tässä on nyt sopattun pekoni, valkosipuli, sipuli, porkkanaa ja varsiselleriä. Ja mukavasti sinne. Tässä on siis meidän bolon pohjaa. Chili mä ihan vilpittömästi unohdin ja mä oon sit äärimmäisen pahoillaan. Kato, tuli pikku. Me ollaan kaikki. No iso. Ei, mitä? Tää on tällaista. Ukkojen kanssa tää homma. Sitten mun kahva kuulosti. Niin nyt me palataan siihen. Et mä sanoin virheellisesti kukkamaaria. Se oli suuri virhe, koska kysymyksessä luon tästäkin Teija. Tosta Silvergymistä suoraan naapurista. Aika raskas touhu. Mä en pystynyt istuun 5 päivää. Mihin sä laitoit se kahva kuula? Tulee pekonit. Toi nyt on... Ei oikein näytä, että lähtee. Ei oo se krispi nyt tää. Tää on maun vuoksi vaan. Ei, siis maun vuoksi, vaikka tossa onkin possuu. Mut se nyt itse asiassa tää menee yllättävän hitaasti, kun mulla on kaasu vielä sinne ja homma on ikään kuin helpompaa. Siis tää tuoksuu siis vaivaalliselta. Homma etenee. Ei etene. Ei kyllä etene yhtään. Vittu, mistä se mun kräkki on? Käydään tauolla. No niin, helposti. Homma etenee. Vähän suolaa. Puolet nautaa ja neljäsosa oink oinkki. Vähän erikois oreganoa. Tai ei oo oreganoa. Kukkajut on. Sassa osasi kertoa, että tää ei oo oreganoa. Vedetään ihan kadut. Joku siellä niinku luotettavallinen manne tuli sanoa, että nyt olisi pikku mausten vinkki. Niin mistä löysit sellaisen? Tällä luotettava manne. Niin. Okei, kerro minulle punkun historiasta. Se on aivan ihana. Okei, kerro minulle kaikki punkan historiasta. En malta mennä maata ja kuunnella loppua siitä. Senkin hurmuri rauhoitui. Kohta alkaa viini hiipua. Niin alkaa. Kyllä. Vähän muskottiin. Taas. Mä mainitsin, että mun pitää pyöräillä koteen. Maito. Se on jääkaapissa. In the jääkaappi. Maito heitetään omatunnon mukaan, sekin pitää haiduttaa. Omatunta? Niin. Mitä sellaisen tekee? Haiduttaa.
Jaakko ottaa aromia. Aivan ihanaa. Niin kuin punaviinikin on mukavasti kulminoitunut tähän mukavaa. Sitten me käytetään siinä vaiheessa riski. Tämä oli riski, mutta riski on otettava. Elikkä tomaatit on lisätty soossiin. Sen pitäisi nyt niinku kiehua silleen, että kaikki neste menee melkein, että se on niinku kuivan näköistä matskuun. Niin tässä vaiheessa mä jo heittäisin vähän sokeriin, niin tomaatin happamuuden niinku ikään kuin helvettiin sieltä. Onks ne näkipää? Utroligt. Niin tää on mun mielestä ihan niinku hyvä pämppäsou ihan oikeesti. Ei juoda enää enempää. Kundit enää juoda ikinä yhdessä enää. Joo, nyt taas bolo menee oikein mukavasti. Mielestäni tätä puukotus loppuun kannattaa siis miettiä. Mm, totta. Se olisi oikeasti aika makea. Mutta se olisi oikeasti ihan hyvä loppu. No, mutta se näin vaan sillä, että mun pitää levätä hetki. Liian sairaaksi. Mä haluaisin käydä radios räppää hetkään. Nyt räpätään. Nyt mä ostelin räppä. No, tässä on juksu. Aika vitullisesti megahertsiä. Vainen kun on Davo, moi. Mä oon tekemässä sun kokkiohjelmaa tuossa naapurissa ja ruoan kypsyessä päätin tulla häiriköimään. Hei, tätä instru tulee sitten. Pist tulee. Ai vittu tän. Spelen oot sä mukki iller. Ai tän sä pistit mulle. Sahtana. Tää on melkein teille, että sä et päätäis serkun kirvestä. Mä oon hymypoika, patsallinen. Pistä pois. Näin räpätään. Dave, kandiko eetä nu? Syökäämme. Mä aloitan sitä ennen Jaakon kanssa kiittää sua, Tahvo. Tak, Tahvo. Mm. Oitte sitten ruisoikin sinut? Mä olin kaamassa. Näin oli. Ois hukka. Se oli se. Jos tykkää Turusta ja jos tykkää suomalaisista rockista. PMMP kuulemma pelasti koko festivaali. Mitä ne teki? Varmaan esiintyi. Mä tiedän. Mun mielestä toi pelkästään. Toi oli hyvä. Ei paha. Vähän toi... Todella hyvä. Sopi toi punkku. Se on se huomenta sitä niinku... Niin. Oma ja löysä. Eli kuten Lapissa, niin tää kyrpiintyy jääkaapissa vuorokauden. Hei. UTR. Tänään pämpämmi. Grattis, Utsa. Kiitos seurasta. Hurttuko Sanderi. Tack, Utsa. Kiitos. Remi. Tatti, Utsa. Jaakko. Yes. Jatkakaa me. Vittu, että oli kahva kuulaa. Teatterista on sääntö. Niin, mutta vaikka sä olisit kuin perseestä, niin sit ainakin 5 kertaa pitää kutsua lavalle uudestaan. Näin, no mennään. Mm-hmm.